Uusi nuorisomusikaali saa kantaesityksen Kokkolassa perjantaina. Osta elämä -musikaali kertoo rakastamisen vaikeudesta nykyajan kulutusyhteiskunnassa. Musikaalia ovat tukeneet muun muassa Kokkolan kaupunki ja Keski-Pohjanmaan kulttuurirahasto. Minä olen kauppias. Oona Airola on tavarataivaan päädemoni, joka patistaa nykyyhteiskunnan yksinhuoltaja-äitiä rakkauden ja rakastamisen korvikkeena käytettävään mielihyvähakuiseen kuluttamiseen. Musikaalin tarina puntaroi sitä, onko rakkaus tärkeämpää kuin esimerkiksi sävysävyyn sointuvat verhot ja tapetit. Meinasin aivan unohtaa. On tärkeää aina tehdä mun mielestä teatteria siitä, niistä asioista, mitkä on pinnalla ja mitkä olisi keskeisiä kysymyksiä ja ongelmia, ja niihin etsiä vähän ratkaisuja. Ja tämä on kyllä onnistunut siinä, tämä aihe. Musikaalin budjetti on noin 30 000 euroa. Kokkolan kaupunki on tukenut esitystä 21 000 eurolla ja Keski-Pohjanmaan kulttuurirahasto 5 000 eurolla. Jungsporilla maalis-huhtikuussa esitettävää musikaalia on ollut tekemässä 50 nuorta Kokkolan seutukunnan alueelta. Suurin osa nuorista on mukana ensimmäistä kertaa. Kyllä tämä on kuitenkin sillä lailla isolla volyymillä tuotettu juttu, että tässä on satsattu kaikkea ja on tekijöitä. Ja sillä tavalla, että kyllä tämä on varmaan niin kuin älyttömän hieno mahdollisuus. Musikaaliin pääsee harvoin esiintyjäksi. Kokkolassa tämä mahdollisuus oli viimeksi yli 10 vuotta sitten. Niin ei ole kyllä tullut niin kuin varsinaista musikaalia tehty, että musiikkinäytelmiä on tehty ja musiikkipainotteista juttua, mutta sillä tavalla, että oikein tanssimaan ja laulamaan ja puhumaan pääsee samaan aikaan, niin se on jäänyt harvemmalle ja se on tosi kiva. Jääkiekkoliitto on joutunut